Today I stumbled from my bed with thunder crashing in my head. My pillow still wet from last night's tears. And as I thinking of my giving up, a voice inside my coffee cup keep crying out, ringing in my ears. Don't cry, Daddy. Daddy, please don't cry. Daddy, you have still got me a little Tommy, and together we'll find brand new mommy. Daddy, Daddy, please love again. Daddy, rise on your back again. Oh, Daddy, please don't cry. Why are children always worse? To beat the pain and the hurt the worst. It's true, but somehow it just don't seem right. Guess every time I cry, I know it hurts my children so. I wonder, will it be the same tonight? Don't cry, Daddy. Daddy, please don't cry. Daddy, you have still got me a little Tommy, and together we'll find brand new mommy. Daddy, Daddy, please laugh again. Daddy, rise on your back again. Oh, Daddy, please don't cry. Oh, Daddy, please don't cry. Don't cry, Daddy. Daddy, please don't cry. Daddy, you have still got me a little Tommy, and together we'll find brand new mommy. Daddy, Daddy, please laugh again. Daddy, rise as in your back again. Oh, Daddy, please don't cry. Oh, Daddy, please don't cry. No terve, se on Jukka tässä näin, ja nyt harjoitellaan harjoitusotto tästä Elviksen kappaleesta Don't Cry Daddy, että myös Lisa Marie Presleyhän laulutetaan samaa kappaletta vielä eläessään. Vähän tämä menee vielä harjoittelupuolelle, kun tuo kertsi menee jo ihan mukavasti, mutta tässä on englanninkieliset sanat, niin tietysti vaatii vähän opettelemista ja tällä tavalla, mutta kyllä tämä nyt jollain tavalla jo meni, että lähti jo paremmin kuin nuo ensimmäiset otot, että mutta oikein, joo, ei muuta kuin hyvää jatkoa vaan ja katsotaan milloin me tällaista ulos, että nyt on perjantai-päivä tätä, kun mä tätä laulan ja oikein hyvää jatkoa kaikille mun tubettajille ja nähdään taas. Peace. Hey.